Nyt tuli testi tämmöstä balansointikorttia. LTO-kennoille 5 ja 6 sarjoihin 2,3 volttia. Tää on semmonen reilun parinkympi balansointikortti. Lähdetään nyt testaamaan, että tekeekö tällä mitään. Mä tän kerkisin tonne kytkemään jo paikoilla, ja mä latasin tosiaan tämän kennosarjan tästä jo niin. Että tää balansoi mahdollisimman nopeasti tää kortti tän sarja. Mutta ei tää ainakaan lämpiä yhtään. Tää tosiaan oli vähän heittoa noiden kennojen välillä. Ja tuo yksi ledin palaa tästä kattoo, niin tuo yksi syttyi palaamaan. Katsotaan nuo kaikki näiden kennojen jännitteet ja katsotaan, että tapahtuuko mitään balansointia tällä. No niin, käydäänpäs nämä kennot nyt läpi, että millaista jännitettä nämä nyt näyttää. Nämä on kyllä aika lähellä, mutta näissä oli heittoa. Ainakin ennen latausta. 244. 244. 244. 235. 236. 243. Elikkä siellä nyt on pientä heittoa. Elikkä semmoista 0,1 volttia. Tai vajaatakin semmoista, niin katsotaan nyt miten kauan tähän menee, että tämä on tasapainottanut nuo jännitteet kennojen välillä. Tai ainakin jotakin se tekee, kun tuolla valo palaa, niin kai tuo nyt ainakin jotain sillä yrittää tehdä. Eiköhän se tässä selviä jossain vaiheessa, kun odotellaan. No joo, nyt olisi mennyt semmonen 5 tuntia siitä, kun mä laitoin tuon balansointikortin tuohon kiinni, niin katsotaan mitä nämä näyttää nämä kennot. 241. 241. 241. 238. 238. 242. No niin, eli kyllähän siellä on jotain tapahtunut. Eli siellä on ero nyt semmonen 0,03 volttia, eli se on aika vähän jo. Joo, ei ole kyllä enää mikään suuri ero, mutta siellä vähän on vielä. Katsotaan miten kauan menee, että nuo on täysin balanssissa nuo kennot. Eli ootellaan vielä jokunen tunti. Ja tuohon varmaan menee semmonen ehkä se 5 tuntia vielä, jos tähän 5 tuntia nyt on mennyt. Niin. Tai voi mennä vielä enemmänkin. Saa nähdä. Katsellaan myöhemmin lisää. No niin, nyt olisi mennyt 16 tuntia aloituksessa. Mä kävin katsoa siinä 10 tonnin paikkeilla, mutta ei ollut vielä tasapainottunut aivan, niin oiskohan nyt 239 239 239 239 239 240 230 oikeastaan. Se alkaa olla aika lailla hyvä nyt. Nähtävästi. Mitäs tää koko paketti näyttää? $14.42. 14.60 muistaakseni lataasin. Semmosta. Ihan hyvä tää tuntuisi olevan. Ei tää on niinku lämmennyt yhtään tai mitään. Mä pistän tosta linkin sinne descriptioniin, niin ja vaikka kommentteihinkin. Päästä tuon tilaamaan, jos on kiinnostusta. Ja näitä sai eBaystä ja AliExpressistä ainakin. Ja nää oli mun mielestä speksattu viileampeerille oikein, että näiden pitäisi olla nopeita. Eli jos on voltiero, niin tämä tasapainottaa 1 ampeerilla. Sitten jos oli 0,1 voltin ero, niin sitten 1 ampeerilla. Ja semmoista sinne ainakin luvattiin speksien puolesta. Tää ihan hyvältä vaikuttaisi kyllä tuo. Ei se hirveän nopea ollut, mutta kyllä se toimii.